Moi! Mut tunnetaan naisena, joka keräsi pikkutyttönä postimerkkejä ja nykyään sijoitusasuntoja. Mä tajusin jo teininä, että jos mä haluan saavuttaa mun unelmani, niin mun täytyy tulla taloudellisesti riippumattomaksi. Tämä tapahtui 90-luvulla, 90-luvun alussa, kun mun isä joutui työttömäksi, niin kuin monen muunkin suomalaisen vanhemmat silloin. Se ei tosin lannistanut mua, vaan mä halusin vielä enemmän löytää niitä vastauksia, jotta musta tulisi taloudellisesti riippumaton. Matka alkoi vuonna 1998, kun mä säästin mun ensimmäiset 1000 markkaa Aspi-tilille. Ja matka on jatkunut siitä edelleen. Tämän matkan aikana mulle on selvinnyt 2 asiaa. Että jokainen meistä voi vaikuttaa asiaan itse ja jokaisen on mahdollista saavuttaa niitä omia unelmia ja tavoitteita. Miten sä oot hoitanut nämä asiat?